Helen, Kurja Hagman, ruotsalainen ja numminen. Jortika, Suikkanen, Oravirta, Summanen, Westerlund ja Jalonen. Ylämummo, alamummo, taklaus ja jäähy, korkea mailla ja korvaaminen. Polvisuojat, hanskat, housut ja munasuojat, sekä kypärä on pakollinen. Jenkit voittaa viitsi vitsi, tsekit voittaa viitsi vitsi, Venäjä voittaa viitsi vitsi, Suomi voittaa haittaakse. Kanukit voittaa viitsi vitsi, Norja voittaa viitsi vitsi, Ruotsi voittaa viitsi vitsi, Suomi voittaa haittaakse. Rai, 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 Suomi voittaa haittaakse. Tarkka lömmäri ja ratkaiseva maali, mut ei taida siitä mitään numeroa. Pitää ymmärtää, että on älypeli, joten ei huudeta. Komarov, Immonen, Ruutu, Ruutu, Koivu, Granlund, Kapanen. Ryntäys, tappelu, hoitaminen, kampitys, poikittainen tai kukkaaminen. Jenkit voittaa viitsi vitsi, tsekit voittaa viitsi vitsi, Venäjä voittaa viitsi vitsi, Suomi voittaa haittaakse. Kanukit voittaa viitsi vitsi, Norja voittaa viitsi vitsi, Ruotsi voittaa viitsi vitsi, Suomi voittaa haittaakse. Jos Ruotsi voittaa, niin voi vitsi, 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 se kyllä haittaa. Sitten mennään koko jengi terapian käsittelemään sitä traumaa. Vitsi, vitsi, se on vaan peliä. Haittaako se?